1971. Suomessa järjestettiin ensimmäinen lottoarvonta. Maailmalla Sveitsi äänesti siitä, saavatko naiset äänestää. Saksoja oli 2. Espanja oli diktatuuri, Kreikassa siitä oltiin luopumassa. Yhdysvallat lähetti Apollo 14 raketin kuuhun. Neuvostoliitto laukaisi avaruusaseman maata kiertämään. Ensimmäinen taskulaskin kykeni 4 eri laskutoimitukseen. Kotimaassa turvavyö tuli uusissa autoissa pakolliseksi. Lappuliisat aloittivat. Postinumerot otettiin koekäyttöön. Näsin Neula ja Finlandia-talo valmistuivat. Jääkiekon MM-tasolla Suomi oli 4. Juha Väätäinen juoksi EM-kultaa 5 000 ja 10 000 metrillä. 6% maaseudusta oli sähköistämättä. Ja kuten sanottu, lotto alkoi.